Hyvää lauantai-iltaa. Kohta on iso voitto millistä kiinni. Kohta ratkeaa, kuka voittaa yli 100 000 markan arvoisen Suomen Taloteollisuus Oyn valmistaman puutalopaketin. 13 onnekasta raaputtajaa löysi oikeat tunnukset, tulivat viikonloppua viettämään Kalastajatorpalle ja sieltä tänne studioon. Kilpailijat ovat saaneet itse valita paikkansa tästä millipyörän äärestä ja jännitys alkaa kohta olemaan huipussansa. Jännittääkö? Onko virallinen valvoja valmiina? Ei kun pyörimään. Vielä menee. Voi että, vielä pyörii. Ei saa puhaltaa. Onnea! No niin, ja puutalopaketin voitti Eero Romppainen. Hyryn Salamilta, jossa alkaa kovat talkoot ensi kesänä. Onneksi olkoon. Paljon onnea. Palkinnon luovuttaa markkinointipäällikkö Hannu Juutti. Niin, olepa hyvä tässä talon paperissa. Onneksi olkoon. Voiton tunnelmista siirrymme uusiin numeroihin. Viikon 12 raaputettavat numerot ovat 16, 19, 22, 26 ja 29. Jos löydät näiden numeroiden alta 3 Unidesign-tunnusta, pääset ensi lauantaina nauhoitukseen, jossa arvotaan 2 makuuhuoneen kalusteet arvo 22 000. Eli pysypäs pelissä mukana. Samaan aikaan ensi lauantaina millistä kiinni.